No niin, mä tulin käymään tämmöisessä paikassa, mitä on kattonut jo kauan aikaa kartasta, mutta mikään en oo saanut aikaiseksi lähteä. Tää on aika lähellä Ylivieskaa. Alavieskan lähellä tuntuu olevan. Ja ollaan tänään vähän kevyemmällä kalustolla liikenteessä. Mulla on ultralaittivehkeet mukana ja mikrojike ja yksi pikkunen lippo. Niin kahtellaan, että onko täällä kallaa. Saa nähdä miten tuo ilma kehittyy, että tuleeko tänne ukkonen kohta. Vähän se on kyllä lupailut tänään, että lupailu, että ukkostas, mutta eiköhän ruveta kalastelle ja katsoa. Ainakin täällä tommosia pikkukaloja käy pinnassa, että en tiedä, voihan täällä olla isompiakin. Ei mitään elämää tullut olemaan. Oho, sieltä otti kiinni. Taitaa olla pikkunen. Ei pääs irti. Pääs irti. Taitaa olla liian pieni koukku. Tuo pohja. Ja siima poikki. Arvasi. Pikkuhiljaa täytyy kävellä takaisin autoa kohti. Käy hakkee tuo järeämmän virveli. Järeämmän virvelin tuolta niin. No niin, mä otin vähän raskaamaan setiin nyt. Tuolta, että josko sieltä tulisi jotain. Tuo oli vähän liian köykäinen kyllä tuo ultralaitti, kun täällä rupesi tuulemaan. Niin jospa tällä saisi viskottua vähän paremmin. Täällä taas. Heti otti kiinni. Ei pohoi. Ei, on siellä kala. Jopa pihteellä pois. Nyt kastuu sukat. Synkän näköisiä pilviä tulee tuolta. Saa nähdä, pitääkö kohta lähteä livookkaan. No. Vähän alkoi tulee verta, mutta semmonen pikku ahave. Päästetään takaisin uimaan. Meneehän sinne. Oliko jo vaan eka heitto tästä kohtaa? Heitetään uudestaan. Tuolla otti pohjaa kiinni äsken, niin heitetään tuo. Seuraava heitto.
Sii. No, sehän tippui sinne jokkeen valmiiksi. Oliko liian sama ahaven? Oh, siinä oli ahavena perässä. Näkyy vaan evää tuossa pinnalla. Yritin arvata kiinni. En ollut väärässä. No, pääsi automaattisesti takaisin näköjään. No siitä otti ahavena. Komiasti nappas kiinni. Ja kaivan taas piheet tuolta essa. Kauempi näillä kaivattua koukku tuolta. Semmonen. Ei mikään älyttömän kone, mutta iski hanakasti. Et päässyt sinne. Ottaisiko seuraava? Tuun taas vaihteeksi. No tästä sai vähän taas energiaa tähän, että pikkusen pitempään jaksaa olla. Oh, kävi nykäsi. Vielä taas. Ei vaan jäänyt koukkuun. Oi, sieltä otti. No, sinne se tippui kiveen väliin. Semmonen, tää on vielä pienempi.